niin, tällä kertaa Martan kidan 3. erä käsittelee jääkiekon MM-kisojen ennakko-odotuksia, ennakkoasetelmia, mikä joukkue on hot ja mikä joukkue on not. No, nyt jos ette halua tietää, miten kisoissa tulee käymään, niin ei kannata katsoa tästä eteenpäin, koska minä, Martta, tiedän, miten näissä kisoissa käy, ja minä kerron sen teille jo nyt. Noin. Eli nämä kisat ovat tosi mehukkat. Siellä on paljon nuoria pelaajia, niin kuin sanoin, Lajusen Jamppa, Granlundin Mikke, ja myös on joku Jeff Skinner, joka on taitoluistelija. Näin. Se on Kanadan kova tykkiset Skinnerin poika. Mutta joka tapauksessa minä nyt kerron, että moneneksi kun mikä joukkuekin tulee ja miksi lyhyesti. En nyt ihan jokaista jaksa selittää. No niin, eli putoamissarjaan viimeiseksi joutuu Ranska ja Slovenia. No, nehän on hyviä jalkapallossa, jos siinäkään, mutta eihän ne pärjää missään muualla. No niin, sitten Latvia ja Itävalta. Ne on ihan hyviä joukkueita, mutta ei ne pärjää. Ne on liian hepposia. Latvialla on toki se yksi Sipuli. Martti Sipuli on siellä joukkueessa. Se on kyllä hauska juttu. Niin, sieltä 9-12, eli ne, jotka ei pääse 8 joukkoon, niin nehän menee sitten Norjalle. Vaikka Norjalla on tosi Forsberg ja Koivu, ne on kovia jätkiä, mutta ei ne 2 jätkää voi Forsberg ja Koivu yksin Norjaa nostaa korkeammalle. No sitten Valko-Venäjällä on se Krapowski, mutta ei se yksin. Se voittaa yhden pelin ehkä 3 maalilla, mutta ei muuta. Joo, sitten Tanska. No, Sami Vatanen ei ole kisoissaan, niin Tanska ei enää huippumaita voi voittaa, joten Vatasen ansiosta Tanska, tai Vatasen takia oikeastaan Tanska jää sijoille 9-12. Ja sitten Saksa, viime kisojen yllättäjä, voi Saksa, no ei se enää mitään yllätä, se on huono joukkue, taas. No, mutta sitten sijat 5-8, eli ne, jotka pääsee puolivälieriin, eli ne sijat, mille Suomi on ollut viime vuosina, eli hävinnyt sen puolivälierä. No siihen tulee USA, Sveitsi, Ruotsi ja Slovakia. Näillä ei oikeastaan mitään muuta perustetta kuin, että no, Ruotsi lähinnä tunnesyistä ja muut vaan siitä syystä, että esimerkiksi Slovakia kotikisan paineet on kovat ja päähän lyödään ja ei mitään, ei ne jaksa pärjätä. Ja sitten toisaalta välieriin menee 4 parempaa joukkuetta. 4. tänä vuonna tulee 4. sija. Se menee tänä vuonna Tšekille. Tšekki on maailmanmestari, mutta vaikka niillä on parempi joukkue, niin nyt tänä vuonna ne ei voida kultaa puolustamalla. 3. tulee 3. Niin, 3. tulee Venäjä. Taitavia kynäniekkoja tekee hirveitä öevejä kikkailla, mutta ei ne pärjää. Ne häviää välierissä tosi sisukkaalle joukkueelle. Ei voi mitään. No, toiseksi tulee tietysti Kanada. Kanadalla on nuoria jätkiä, tosi taitavia, hyviä laukumaa. Mutta ei ne finaalissa ei pärjää voittajalle, koska minulla on tähän peruste. Minä kerron teille semmoisen profetian, että Maija-intiaanitkin on ihan ihmeisiä ja kateellisia tästä minun profetiasta. Tämä ei ole sitten mitään Martan naishormonihöpötystä, eikä aistiharhoja. Tämä on ihan pelkkä matematiikkaa ja logiikkaa. Minä otan nyt flappitaulun tästä esille ja minä selitän teille, mistä tämä kaikki johtuu. No niin, ootteko valmiina? Tämä on nimittäin aikamoista settiä. No niin. Kysymys. Kuka muistaa, mikä oli Suomen ykkösketju vuonna 1995, kun Suomi voitti maailmanmestaruuden? Aivan oikein. Siellä Leppilampi on taas ihan iskussa visaa varten. No niin. Eli Tupu Hupu Lupu. Eli Lehtinen Koivu Peltonen. No niin, toinen kysymys. Mitkä olivat Tupu Hupu ja Lupun numerot kyseisissä kisoissa? Pelinumerot. Aivan oikein. Siellä on Ossi Kios Karppina. Hyvä Ossi. No niin. Eli lähdetään siitä, että Lehtinen Jere pelasi pelinumerolla 20. Näkyyhän tämä sinne? Joo. Sitten Koivu pelasi numerolla 11. Noin. Ja Peltosen numerohan oli numero 16. Noin. Katsokaa siitä vielä. Noin. Nyt kannattaa olla tarkkana, koska nyt tulee se selitys, miksi Suomi voittaa maailmanmestaruuden. No niin, jatkokysymys. Mikä vuosi nyt on menossa? Aivan oikein. 2011. Ja sitten, mikä vuosi oli se, kun Suomi voitti jääkiekon maailmanmestaruuden? No niin, no sehän oli 1995. Noin. Näytetään vielä sinne, jos ei näy. Noin. Nyt tarkkana. Kuten huomasitte, tässä ratkaisi tämä kaava, minkä avulla voidaan todeta, että Suomi voittaa jääkiekon maailmanmestaruuden. Ai, siellä ei joku pikkujykä ei tajunnut. No, minäpä selitän vielä tämän niille, jotka eivät ymmärtäneet. Katsokaa. Nyt on vuosi 2011. Kuten huomaatte, sinnehän on piilotettu
Jere Lehtisen ja Saku Koivun pelinumerot vuoteen 2011. No, sitten, jos vähennetään vuodesta 2011 1995, niin vastaushan on 16. Ja sehän on Ville Peltosen pelinumero. Näin Suomen tupu-hupu-lupuketjun ykkösketjun pelinumerot kytkeytyy tähän kaavaan. Ja sehän tarkoittaa sitä, että Suomi voittaa jääkiekon maailmanmestaruuden vuonna 2011, joka on 16 vuotta edellisen maailmanmestaruuden jälkeen. Mahtavaa! Näin voimme olla varmoja, että Suomi voittaa jääkiekon maailmanmestaruuden, mikä on hienoin juttu sitten vuoden 1995. Nyt ei muuta kuin kisafiilis kattoon ja näin tsekkiläisittäin tai slovakialaisittain, miten se sanotaan? Nasledono!